Akilla on asiaa, kyllä. Tänään Applen kuulokkeet tapetilla. Olen aina ennen tykännyt Applen kuulokkeista. Ne on ollut tosi hyvät, pysynyt korvassa. Ne on ollut puhelinlaitteiston parhaimpia silloin, kun mulla oli vielä aikaisempi iPhone, eli 4S. Sen jälkeen, kun lähes kaikki puhelinvalmistajat on laittanut suoraan sanottuna aivan paskoja kuulokkeita puhelinboksiin, Samsungilla on ollut hyvät, ja mä puhun hyvien takia siitä, että niissä kuuluu ääni ja ne pysyy korvassa. Nyt Apple on uudistanut tämän systeemin. Mukana tulee tällaiset hyvin kiiltäväpintaiset muoviset kuulokkeet. Ääni näistä tulee tosi hyvin, niissä on kaksi kaiutintakin kummassakin kuulokkeessa. Ilmeisesti diskantti ja basari erikseen. Mutta kun nää laittaa korvaan, niin nää tippuu täältä tosi herkästi, kun vähäkään tekee jotain. Siis musta on säälittävää, että puhelin, mikä maksaa kumminkin tosi paljon ja on laadukas laite ja tosi premium tuntunen, niin sit sinne laitetaan tällaiset surkeat kuulokkeet. Mä niinku, näille ehkä voi himassa sohvalla, kun istuu, niin jotain kuunnella tai puhuu jotain videopuhelua, mutta ei nää kyllä liikenteessä ole niinku mistään kotosi. Roskii.